No niin, nyt on 7. trekkipäivän aamu. Tää tarkoittaa, että meillä on tänään lepopäivä. Ja nyt täällä on alkanut tuulla aika kovaa. Katoin just, kun kävin tunti sitten pissalla, että tonne ylös ei tänään kiipeä kukaan. Siellä on semmonen pyöreä utunen pilvi huivun päällä ja kova tuuli. Elikkä se on no-go. Meillä on tänään lääkärin tarkastus, sit me pakataan meidän tavaroita ja varmaankin sitten katsotaan jonkin verran säätä, että lähdetäänkö huomenna edes vielä ylöspäin vai odotetaanko yksi ekstra päivä vielä tässä perusleirissä ja piikataan sitten ylöspäin. Mut sen näkee sitten. Just mietittiin tossa, että tässä nyt alkaa näkee tän todellisen akon kakon, kun me ollaan trekkailtu kuin kermaperseet aurinkoisessa ja täysin tuulettomassa säässä. Mutta vartin päästä meillä on aamupalaa ja ihan hyvä mieli tälle päivälle.